Yksi. Se pitää ottaa. Kaksi. Panna. Just siihen. 3. Ei missään muskot. 4. Anna mennä. 5. 5. 6. 6. Satana pyörii paljon. Anna mennä. Anna mennä lyö helvet. 7. Mene! Noin. 8. Kato kun mä oon Mene! Anna mennä. 9. Älä mitään. Älä mennä. Älä luovuta. Anna mennä. Monta mä oon tehnyt? 10. 5. Toppa! Ei. 13. Anna mennä, Mokko. 14. Jos laittaa uuden rekordin. 1 vielä. Anna mennä. Ja nyt mennään. Tuon. Tuon. Minun keinu! Yeah!